Me vaan riitelee ja haukkuu toisiaan. No ihan sama anna olla, että mun lempi ohjaa. Hei, Adam Sandler on paljon parempi. Toisaalta Sandlerissa on tylsä. Se ei naurata ketään. Mutta tollasii keski-ikääntyviä miehiä. Sä oot niin väärässä. Vai mitä, Cindy? Mitä? Adam Sandler on koomikko, jota se on ihan jumala. Jos sä niin sanot.